Tämäkö tässä on parasta? Mitä? Tämäkö tässä on parasta? Ja missä? Tässä esiintymisessä ja tähtenäolossa. Tähtenäolossa? No tähtenäolossa tietenkin luonnollisesti on parasta se, että kauniit toimittajanaiset tulevat haastattelemaan aika ajoin. Tämä Pannaan oli 4 vuotta sitten. Teidän vastauksenne sille kansanliikkeelle, joka rockia vastaan tuli. Mitä varten rocki on niin pelätty? Nyt se on taas ajankohtainen tämä rockilla pelotteli. No 4 vuotta sitten sehän nyt ei varsinaisesti ollut kansanliike siihen aikaan. Silloinhan rock and rollille pelotteli nuorisoa, lähinnä nämä 2 moraalinvartija, kunkkua tai kuningatarta, no niin. Eli Anneli ja Maija Dahlgren. Tämä laulu tehtiin lähinnä niin kuin sen takia, että nauriskeltiin silloin sille täysin naurettavalle höpötykselle, että rock and roll on muka vaarallista ja märättää kuuntelijansa selkäytimen. Ja se ei pidä paikkaan. No tällä hetkellä nimittäin tilanne on se, että ilmeisesti rock'n'rollia on vastustamassa huomattavasti rankemmat voimat kuin 4 vuotta sitten. Nyt parhaillaan vietetään nuorisovuotta ja nyt sitten tämän vuoden ajan on odotettavassa, että parlamentaarisesti valitut nuorison edustajat keskustelevat nuorison ongelmista. Mitä arvelet, tuleeko tästä mitään? Joo, se voi olla, että jos parlamentaarisesti valitut nuorisopoliitikot keskustelevat nuorison ongelmista, niin todennäköisesti sitten, kun he ovat käyttäneet sitä ikään kuin keppihevosena päästäkseen korkeampiin poliittisiin asemiin, ne alkavat keskustella sen jälkeen budjetista tai talousalijäämästä. Ei nuorten asia heitä todellisuudessa kiinnosta ollenkaan. Käyttävät siis nuoria. Mitä siellä mölytään? Oletteko te pöliä taas mennyt juomaan kaljaa? No, mihin sinä käytät ja eput käyttää nuorisoa villitsemiseen? En minä tiedä. Musta tuntuu, että nuoriso käyttää meitä aivan yhtä paljon kuin me heitä.